kerrostalo on ihan tajuttoman kuuma. Ette usko. Tervetuloa junaan, metroon, nauti. Täällä ollaan, hei. Selvittiin kun selvittiin. Nyt ollaan Oxford sirkuksessa. Tämmöiseen johonkin sirkukseen me nyt tultiin. Täällä on sen verran paljon ihmisiä, ettei tää kaukana sirkuksesta ole. Täältä vähän tutkailee mestaa. Tää on niinku aika keskeinen sijainti tällä hetkellä täällä. Lontossa. Ihan jännä.